On niin, morjesta ensimmäistä kertaa YouTube. Täällä LSV02 ja Oskari232 pelailee Minecraftia. Tässä tarkoitus on niinku selviytyä yön yli, niin kuin nyt näkyy, on yö. Ja tehdä hienoja taloja, kaikkea kivaa. Ja laittakaa tosin kommentteja, jos haluatte, että jatkamme näitä Let's Playtä. Tässä ei tämä Oskarin ääni kuulu, koska videokuvausohjelma on aika surkea. Älä tule siihen eteen, Oskari. Niin. Jos te haluatte nähdä meitä jatkossa, niin laittakaa kommenttia. Niin voimme myös tehdä joistain erilaisista mapeista ja eri servereistä, eri peleistä ja tällaisista jutuista. Laitetaan vaikka tohon toi ja sittenhän tästä Sprucewoodista. Täällä. Minä olen täällä. Tänne pönttö. Kyllä. Kyllä tästä puusta. Oskari tässä. Joo, hyvä. Mä siirrän tämän saplingin tästä. Ei ole ovea, ei ole puutakaan. Joo. Vaikka siihen, en kyllä tiedä missä sinä olet. Sori, että te ette saata ymmärtää tätä videota, koska Oskarin äänet ei kuulu. Ei tarvitse. Joo, tosin Oskari kysyi tuossa äsken, että täytyykö tästä talosta olla symmetrinen, ei sitä ole pakko. Mutta on se parempi tosin silleen, olisi ainakin ehkä hiukan hienompi. Mulla on näällä. Miksi sinä? Turhaan mä kysyn. Oskari, ei näin. Kaiken. Fail. Joo. Atsiu. Tässä oli jotain sanottavaa, mutta en muista sitä enää, koska huono muisti. Ai sä teit siihen jo oven? No mulla on tässä yksi ovi. No, te. Joo. Niin, tosin Oskari tuossa kysyi ja sanoi, että pitäisi suojata nämä ovet molemmille. Ei näin. Tyhmäni. Kun se pitää tulla näin. Erotta se periaate. Oskari 232. Tässä on ihan okosti päässyt tämä talo alkamaan ja ja sitten tosin kun tämä talo on rakennettu, niin me voitais vaikka vähän ruveta ehkä lopettelemaan. No joo, me voitais käydä mainaamassa tosin näitä rautaa ja kaikkea juttua mitä mainoksesta, ei kaivoksesta ei kun mainoksesta, kaivoksesta saa. Mä oon tosin vähän tiennyt rahaa tässä
Craftissa. Joo, tosin on sen kertoa, että on Murocraft-serveri. Ja todella hyvä. Taisi olla Suomen ensimmäinen Minecraft. Ja ensimmäinen. Niin, suosituin ja ensimmäinen serveri. Tässä ei kuulu tätä Oskarin ääntä, niin se saattaa vähän. En sano Oskari. Ette halua kuulla sitä, mitä Oskari äsken sanoo. No joo, mä en kerro tuota äskeistä asiaa vielä. Tosin, jos te haluatte, että näitä videoita tulee lisää, niin tilatkaa kanavaa ja laittakaa tosi kommentteja, että jatketaanko me videoita vai tehdäänkö me. Niin. Mulla on vähän tässä nälkä, että niin. Mikä on toi dirtti-juttu? No okei. Okay. Se on hyvä. Nyt. Eikö tuossa on 2 pokkia välissä? Tehdään vaan. Joo, Oskari sanoi, että alussa tää katto olisi ihan flatti ja sitten tehtäis tässä harjakatto. Joskus. Sitten mä teen nää tarvittavat jutut. Ei. Tolleen. Sittenhän tolleen. Oho. Tota tikkua ei voisi tarvita ja meka. Joo, sopihan se, mut Oskari sanoi tässä, että sit kun on jonkun verran, sovitaan tässä vaikka joku määrä tilaajia, niin tehdään jonkunlainen spessuvideo. Luultavasti jostain en mä tiedä mistä me voitais niin tosin Osku tässä sanoi, että tämä Riihimäki saattaa tulla tässä ehkä pelaamaan, jos sitä kiinnostaa tai tälleen kiinnostaa. No kyllä sitä saattaa itse asiassa kiinnostaa. Ehdottakaa tosi mulle, jos siis te haluatte tämän huonon kuvalaadun paranevan, niin ehdottakaa mulle jotain video-ohjelmaa, videon kuvausohjelmaa. No vaikka Kopless. Joo. Ei kun mä teen itselleni hakun. No en tee. 5. Tossa on 2. Tyhmä usko. No otan, herra jestas. Ota. Mulla on enää 2 tällaista ruokapalkkia. Ai joo. Kiva sulle. No. Niin, mulla jäi yksi se asia kesken, että mä oon kerännyt tässä mukavasti rahaa
Toisaalta noita muromarkkoja mä näytän nyt teille. 99 muromarkkaa ja 0 muropenniä. Ollaan pelailtu tässä aika kauan ja jos teitä kiinnostaa ja jos te haluatte nähdä se meidän entisen talon kautta entiset talot, niin tilatkaa meidän kanavaa ja silleen subscribeatkaa. Että jos teitä kiinnostaa meidän jos teitä kiinnostaa meidän tämä entinen talo, olisiko kysyä paljon mä oon kuvannut sellaiset kohta 12 no kohta. Niin niin, mä oon kuvannut kohta 12 minuuttia. Joo, sopivaksi sillä niin huomisaamulla on video laitettu YouTubeen ja sit voidaan käydä katsomassa tätä meidän videota. Oskari tässä kysytään kanavan nimeä, että mikä siitä voisi tulla. Niin me tehdään nyt jonkunnäköinen nimi tälle kanavalle ja jos te haluatte, että ehdottaa tälle kanavalle nimeä, okei, nyt mulla on todella vähässä ruoka. Joten oota. Ei. Joo, käydään metsästä. Olisiko tässä sanoa, että käydään metsästä jotain eläimiä? Mä oon tällä hetkellä... Ei hitto, mulla on kiire. Joo, no otan ne hiilet. No, jos on sekin yksi vaihtoehto. Nopeasti. Vitsi tämä pätkii todella paljon täällä kaupassa. En. Noniin. No mulla on ihan tarpeeksi Oskarin rahaa, että älä yritä lahjoa mun rahalla. Minne sä meet? Niin. Ai joo. Tämä. Joo. Niin. Joo. Et tosin suositelkaa mulle jotain videonkuvausohjelmaa, koska mä en ole mikään niinku... En tiedä kovin hyvin videokuvausohjelmista. Mitään kauheasti, mutta... Yritetään nyt pärjätä, mutta ehdottakaa mulle jotain kuvausohjelmaa. Olisiko tässä kysyä, kiinnostaako mua nämä... Anna, kiitos. Tuossa on meillä furnose. Meidän oma furnose. Ai, sä laitat kyllä tuossa. Torchi. Tuohon tulee hieno soittaja. Tuohon. Ei hitsi, kun mä unohdin yhden homman tästä aina. No. Osku, miksi sä kaivat? No sen takia, että... No, en mä tiedä.
No hyvä homma, Harmon. Kyllä kiinnostaa. Mä menen miekan kanssa heilu sinne. Joink. Hei, missä mä oon? Hei, mun hiilet. Joo, hiiltä. Woo! Hehe. Täältä ei löydy aironia nara. Joo. Niin. No voi. Ai mun allakin oli. Ai, se oli just se. Jotain. En. Niin me tehdään. Täh? Missä me tultiin? Ai niin tuolta. Spesiaalissa me näytetään meidän talo, niin kuin me jo kerroin. Joo, lopetetaan nyt. Se olisi sitten siinä ja talo saatiin melkein valmiiksi ja kaikkea jännää. Niin, katto saatiin melkein valmiiksi. No, itse asiassa ei saa. No, ota ruokaa. Niin. Elikkä nyt lopetetaan tää Minecraftin pelaus. Kello on 20:09. Meidän semmoinen mahtava talo. Se ois sit vähän niinku siinä.